Jahas, nyt näyttää tältä. Nyt lähdetään pikkasen palauttamaan pyörää sen näköiseksi, kun se on ollut alkuperäisesti. En tiedä, millaista tulee, mutta voitte kommentoida, kun saan osat valmiiksi. Näiden ruuvien aukaisussa kone on näppärin. Auki on. Näitä kun kasailee, niin kannattaa katsoa, että jokainen tiivistekin uusitaan samalla. Tänne tuli uudet kumitiivisteet, tässä on uusi pahvitiiviste tonne väliin. Ja ne on niin halpoja osia, että ne kannattaa joka kerta laittaa uudet, kun purkaa ja laittaa kiinni. Ja niin kuin HD:ssa aina, osat joko on hemmetin tiukassa, tai sitten ne on tosi löysällä. Nyt kaikki oli tosi löysällä ja purkaminen oli nopeata ja helppoa. Joskus mutterit on erikoisemman mallisia ja silloin voi olla, että jollain hylsyllä ei pysty tekemään töitä. Sitä varten nämä Amerikasta hankitut uudet hylsyt on aika makeita, kun näistä voi mennä pultti lävitse vaikka kuinka pitkälle eikä haittaa yhtään mitään, eli on enemmän tilaa operoida. Nyt se menee tohon hyvinkin nätisti. Jossain vaiheessa on hyvä varmistaa paljonko osia on jäänyt ylitse. Nyt näyttäisi siltä, että kaikki osat meni, jotenka ilmeisesti meillä ei ole mitään kauhean isoa ainakaan jäänyt pois. Tollanen nyt tosta tuli. Mitä mieltä olet? Onko parempi vai huonompi kuin mikä siinä oli aikaisemmin?